Mursujen osalta niin meillähän on määrittävä tekijä ainoastaan rungot, eli meillä on 650, 715 runko ja sitten 715 me tehdään sitä aina customina jatkettuna. Voidaan tehdä periaatteessa portaattomasti mikä vaan mitta 9 metriä saakka jatkona. Ja sitten meillä alkaa olemaan niin kuin standardoitu nyt erilaisia hyttivaihtoehtoja. Niin tämä hytti tulee nyt olemaan käytännössä mitoiltaan ja oviratkaisuiltaan, ikkunaratkaisuiltaan perushytti tähän ympärikäveltävään. Mutta meille jää edelleen se muokkausmahdollisuus, eli käytännössä tähän rungon päälle saadaan suunniteltua asiakkaalle ihan mitä tahansa. Eli voidaan tehdä minkä kokoista hyttiä tahansa, minkä mallista tahansa tai avoversio. Ja tänne pystytään sitten laminoimaan, kun rakenne antaa sen myöten, niin käytännössä minkälaisia tahansa penkki- tai säilytysratkaisuja tai verkon nostokoneita tai nostureita tai käytännössä mitä vaan tänne. Mutta tosiaan niin se helpottaa nyt sitten periaatteessa sitä, myös asiakkaan päässä sitä suunnittelua, kun meillä on tämä standardoitu mallisto myös, eli ympärikäveltävän hytin saa niin kun pääsee näkemään ja tietää minkälainen se perusmalli on, niin se on helppo sitten ratkaisu sitten asiakkaalle.